Copyright-merkintä ei ole oikeastaan tarpeellinen, koska kaikki teokset ovat muutenkin suojattu tekijän oikeudella. Ja tätä sinun tulisi myöskin tietää, kun aiot käyttää muiden aineistoa. Eli jos löydät tekstiä, kuvia, jossa ei lue mitään tekijän oikeudesta, se ei tarkoita, etteikö näitä aineistoja suojelisi tekijän oikeus. Jos taas löydät sellaista aineistoa, missä näet, että tämä on public domainia, se on open sourcea, tai se on Creative Commonsissa merkitty tekijän oikeuksista vapaa, niin silloin voit käyttää sitä ilman lupaa. Mutta kaikissa muissa tapauksissa sinun tulisi pyytää lupaa.